loistava juttu nähdä sua täällä tänään. Moikka! Hienoa, että lähtää järvelle. Joo, mä sain veneen tässä kuntoon, että ihan lähtövalmiin olla. Ihan loistavaa. Tuossa pikkasen huikkaa pohjalle, ettei ihan tuu jano tuolla järvellä. Onkohan toi nyt kuitenkaan fiksu idea ottaa noit pulloja messiin, että en nyt oikein tiedä. Mitä jos mä otan ne? Ota sä noi liivit tosta, mäkin laitoin jo päälle, että... Ei nää pullot mitään haittaa, ja kyllä sä tiedät, mut kyllä mä osaan uida, emme mitään liivejä tarvi. Mennään jo, alahan tulla. No joo. On se Suomen luonto vaan niin kaunista. Joo. Joo, eikä haatata vähän huikkaa. Hei, oot sä ihan okei? Ambulanssi on jo soitettu. Hei, herää.